Ai vittu, tää on painavaa! Helvetti! Yes sir! No niin sun tehtävä on niinku mennä täältä näin tänne näin. Sitä jokea pitkin vähän niinku laskettele tänne. Niin. Mitä niin. Vittu. Ei saa mitään selvää, sir. Niin no, kumminkin tänne pidetään kirkkovenetä tänne Alangolle. 700 metriä etelään. Sinne iso rasti. Ai vittu, tää on hirveesti. Ai saatana, helvetti. Yes sir. Ai saatana. Oi vittu! Ai! Helvetti! No niin, ja kunnon pöhnätti ja menoksi! Oi saatana! Mitä helvettiä? Pakko katsoa viimeiset pornokuvat ennen kuin tipun. Jahas, kyrpä edellä! No niin, totellaan! Mitä helvettiä? Häh? Mitäs nyt tapahtui, saatana? Vittu, mä oon tuubassa. Helvetti. Mitä noi on? Siinä saitte! Woohoo! Nyt tällainen diskotanssi tässä. Mitä? Mikä juttu toi on? Kortsuja! Oi, kun on iso. Just sopia mun kyrvälle. Puhalletaan se täyteen ilmaa ja melovaan! Kylmää sille! Saatana mitästä! Saatana jumalauta mene! Vaikka sata säästää herätä saatana jumalauta! Hitto mä huono tän! Vähän silleenkin niinku tässä aluksi vähän niinku... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Sitten tarvitaan kurvilla tuo paskonkaa! Sitten on hei, minä osaa kuitenkin mä yhden meidän kanssa! Voitteko mä vähän niinku odottaa saa voitteko odottaa? Mitä helvettiä, aika saatana paljon moskittoa tähän aikaan vuodesta. Miten on olevina? Tästä saatte vitun homot, tästä ja tästä. Mun helvetti, ne rynneköi! Saatana, tässä on mun kyrpää! Mun mielto, paskana, helvetin homot. Ei! Mä helvetin mälliä tää on olevinaan. Helvetti. Mun kyrpää! Kahtia meni! Voi helvetti! Täällä on homokamppauskin. Vitun moskitot, menkää helvettiin! No niin, nyt on kyllä iso kylpä osoitetaan tuohon saatana homo köyteen sitten!
sulla on jotain natseja, mitä saatana japseja? No! Ei! Kuolin kyrvän puolesta. Ei! No! En mä halukaan kuolla. Mami! Oi saatana. Pelastuin. Helvetti. Mitä helvetti? Taas näitä japseja. Saat kunnon kylvyn. Siitä saatte saatanan helvetin japsit. Perkele. Siinä meni rauha, voi helvetti. No ei voi mitään. Ei niistä japsista ole muutenkaan mihinkään, saatana. Helvetti. Haha. Haha, tollakin. Rauha mennyttä. Haha. No niin, eli siis Aku Ankka voittanut vihollisen, tai siis vihollisen, nykyisen vihollisen, aivan sama. Kirjoitetaan tähän vaikka jotain pornofantasioita.